Vesisenko jatkaa nousua. Tästä on hyvä lähteä jatkaa soutuja. Käytiin Miikan kanssa tossa vähän safkailemassa ja ollaan taas päästy rantaa vappupalaveriin. Pikku karsinatta suoritettu. 2 vappua, mitkä viimeksikin todettiin, niin saa pysyä siiman päässä. Ja illan 3 muuksi kaveriksi valikoitu pinkki yksilö, vähän punaista poskea ja mustaa pistettä. Tää oli sellainen, minkä mä jo sanoin Miikalle ennen reissu, että tää pitää saada mukaan. Katsotaan tuoksi toivottua lopputulosta. Sitten vaihdetaan toi isompi pinkbutti vähän pienempää. Tää on ollut hyvä tähän aikaan vuodesta täällä. Tuon on monta kalaa. Ja meillä ei oikeastaan vielä liilaa peli ollut eilen illalla pyynnissä, niin nyt lähdetään sitäkin kokeilemaan, jos sillä sattuisi kala nousee maana. Me lähdetään nyt nää laittaa kiinni ja lähdetään vetää iltasoutui. Kello on 22.36 ja eiköhän me taas souvella niin pitkään, kun meistä silmät pysyy auki. Ja sitten lähdetään taas ottaa pienet kauneusunet. Vaaput on valittu. Tuurit aina kunto. Pinkkibuttihan meillä oli jo eilen kiinni. Ja tässä oli aika väkkärä uinti. Se ei tuolla ihan kovimmassa virrassa. Oikein Juho soututyyliin sopinut, niin siinä on just se, mikä meillä on aina pinkkipudissa ollutkin. Laitetaan se pikku väkkärä sinne. Ja tehdään niin, että me isketään se vasempaa ulkovapaa. Jos me lähdetään tuolta ylhäältä souteleen, niin siinä on vähän miedompi paine siinä vasemmassa reunassa. reunassa. Yläpätkällähän se toimii, mutta tuohon niskalle se pitää katsoa, mitä tekee sitten. Ja sanotaan näin, että siinä penkaassa se kääntää vähän myöhemmin, niin se voi ehkä pysyä se. En tiedä, katsotaan. Odotaan 55 millinen uittoa. Tää on semikoe ujattu jo, mutta katsotaan mitä se sopii meidän kengis ideologiaan toi uinti. Tästä tulee se meidän niin sanottu libero. Ja sillä saa olla vähemmän hakua. On vähän huono, kun matala vesi, niin tää vähän kerää tosta rantaheinää. Mutta aika ihana. Eiks oo? Olisiko mä otan tuon veden alle eka? Aika maltillinen. Oh. Ei oo ihan meidän pinkkitykitys. Ja tää pitää kumminkin niin olla se, joka ei lähde hakemaan sivulla ainakaan. Vähän vaihtelua tulee. Siinä on... No on siellä aika kovakin tuo haku, mutta pysyy vähän veden alla. Se tuntuu, että se kuitenkin välillä vetää vähän tasaisemmin, että se ei ole ihan niin överiksi vedetty kuin perus pinkkibutti. Joo. Sitten. Tämähän on siis vaappu väri, milloin saatu itse asiassa tän alueen, soutualueen ja myös Salmon Fiberin ennätyskala. Nähdään sitten vähän lähempää sinne niin. Tommonen jännä liila, pikkusen kultaa poskissa ja ihan pieni pinkki tuo hanuris vilkkumassa. Eipä sitäkään tarvitse sen enempää väännelläkään. Se on about siinä. Joo.
Se on niin sanotusti opetettu jo uimaan. Se on opetettu uima. Uimakoulut on käyty. Nyt on koikkalainen sellainen homma. Tai kala. Reilusti metrissä joku. Kato, siellä. Mikähän se on? En mä tiedä. Pikku lohi mä veikkaan. Erota. Joo. Yösoudut menossa. Kello lähenee 2 ja rupeaa olemaan vähän hämärä täällä. Vähän tuntuu, että lohet on hävinnyt sitten eilisen. Ei ole niin paljon enää näkynyt kalaa. Ja yksi iso mörkö me tossa nähtiin, mitä me yritettiin jallittaa vähän pidemmän aikaa, mutta ei se tänäänkään ottanut. Se oli sama kala, mitä me nähtiin eilenkin. Varmasti yli 20-kiloinen kala. Ja se on meidän tavoite reissu aikana. Jos se on siellä huomennakin samoilla tonteilla, niin yritetään taas sitä vähän pidemmän aikaa jallitella. Nyt tultiin vielä tähän Alaniskat soutamaan tämän yön päätteeksi. Nyt lähdetään vähän syömään iltapalaa ja istuksia tonne tupaan. Koitetaan vähän venyttää iltaa, että herättäis huomenna vähän myöhemmin, että päästäis soutelemaan suoraan vähän iltavuoroon ja sit safkojen kautta suoraan yövuoroon. Ei joutuisi tätä päivän lämpimät hetkeä, valoiset hetkeä kalastelee. Näillä eväillä. Nyt lähdetään vielä päivän viimeisille souduille ja nukumaan. Ei tullut tänä yönä kalaa. Tai se on pakko lähteä syömään ja hetkeksi istuksiin ja nukkumaan ja tää huomenna uudet yritykset. Tää vähän väsy painaa. Silmät luppaa. Kaikki me annettiin tänään, mutta ei tänään onnistunut. Täällä mennään. Huomenna uudestaan. Hyvää yötä. Hyvää yötä. Tuossa meni äsken lohi 8 metriä tuossa alla. Joo, se just kivi, minkä mä kävin uittaassa. Joo. Tonne suuntaan mennessä. Pysähdyinkin oikein vielä siihen. Me lähti tonne vähän alaspäin liikkua, kun tultiin kohti. 2,5 metrin vettä. 2,2. Mitä? Se on heti kun on matalempi vesi, niin ne lähtee liikkumahan. Uh-huh. Mikäs veden lämpö? 16,86. No niin. Se alaspäin tulossa. On siellä ne särkkäkaverit paikalla. Oo. Vielä pitäisi saada ne ottamaan. Taas lähti yksi. No ei se edes lähtenyt oikeastaan. Me tultiin yhden kalan päälle. Se jäi just nyt. Se on varmaan tuolla vaappujen alla. Se ei kyllä lähtenyt karkuun. Se oli ihan veneen tahdissa. No. Pitäni vaan etäisyys. Hithöläinen. Hyvin se matruusi Keijanen osoittelee sen. 14 metriä tonne. Särkällä on kalaa, kalloa, lohtakalloa.
Ne pitäisi enää saada vaan ottamahan. Niin. Siinä tuntuista kive edessä sivulla aina pyöritä vähän. No on just nämä 2 kiveä näyttää olevan, mitä mä sanoin, että ne pitää käydä kopa. Nepä ne. Mitkä tähän kirjoittelee pintaa. Ja vain on ihme, jos se alkaa kelpaa kotiin. Joo, kyllä se niinku on ihan pirustu tätä kalaa tällä riutalla. Kyllä tuolla 2 kalaa, 3 kalaa, 7 metriä. Joo. Ne menee veneen tahdissa koko ajan tonne päin. Nyt on 8-9 metriä. Vittu tossa joku 4 kalaa. Jos tulee hyvät kivet jossain tossa noin, niitä siinä ympärillä. Ne on vittu nyt samoja kaloja. Ne liikkuu koko ajan veneen tahdissa vähän tonne penkkaa kohti. Nyt vedät ihan penkkaa kiinni. Joo. Toinen on 1,5 metriä. Alkaa tosta vieressä näkyy kivi. Vähän niinku hävis kalat luotaimesta. Oho. Oisko tossa? Taisi just olla 11 metriä takana 1 kala. Joo. Oho, 0,3 metriä oli tossa. Käytiin aika penkoilla. Kohta voi kuulua X-Box. Tässä pitää vaan olla silloin, kun ne aktivoituu. Näinpä. On siellä niitä. On siellä niitä. On. Jos kiven alla tulee aika matala riutta niinku pitkittäin. Sekin piirtelee 1,3 metriä tähän alle. No. Menee niinku tosta menee 1 ränni, sitten riutan tuolta puolen 1 ja sitten tulee vielä 3 ränni, mitkä menee tosta riutan läpi. Kato Juha, mitä mä hain meidän matkaimasta. Ai että. Se olisi uusi lasku tai toinen lasku tälle päivälle. Eka lasku käytiin vetää pikkuvaapulta niska-aluetta ja kala on pinnan alla kyllä. Pintavaa kalaa ei näe. Nyt lähdetään katsoa ylempää, jos sieltä nähtiin siellä tosiaan lives aivan jäätävän kokoinen kala. Nyt laitettiin tuommoista vähän niin sanottua kojamon noutajaa kiinni ton väritykseltä. Lähdetään kokeilemaan. Löydetäänkö se uudestaan sieltä? Päästään vähän tarjoilemaan. Ja silloin lähtee. Ei kaloja. Tää yksi tohon alaspäin vielä. Vehkeet ylös. Semmonen vitun nopea niska tosta. Sillä on joku tietysti sukkona läpi. Nyt syömään, niin päästään ihmistä aikoihin vesillä. Niin kuin semmonen sukka juttu tosta. Se on niinku vartin niska. Se keskikivi ja siitä suoraan sinne vasempaan penkkaan. Siitä läpi se ja sit pois. Niin sanottu tarjoilu. Onko kukaan koskaan ennen uittanut näin särkän kiviä? Miten mä nyt vedän? Siis hullu lajivanalla. Igorilla lohi siitä. Hei, Igori menee ylhäältä alas ja vaaput kiveen. Iimana tekee täydellisen 180 käännöksiä ja uittaa vaaput siihen kiveen. No mutta sä luulet, että tää on Igori, koska tää tööttää siihen ihan kun tää tööttäis kiviä ja sit se on sillä lailla, että kun tää polkkaa kiviä. Peli liike.
Aika nopeasti ne vaaput sinne niskaan uppos, kun lähdettiin mutkasta vasta hetki sitten. Lohet menee ihan hämilleen, kun vähän palautuu siitä, jos me ruokatauon aikana. Mitä täällä just tapahtuu? Sitä noin tahtavia jätkiä. Sitten on sillä, että vittu, mä otan kiinni. Ihan just mä nappaan. Nelonen meni ykköseen kiinni, ei kolmoseen kiinni. Ne lähti parittele. Siellä on kala. Noniin. Täällä on hyvä kala. Nelonen meni kolmoseen kiinni. Katsotaan lähtikö se jopa irti. Ota vähän jarru, se koskessa. Olispa se ylös sieltä? Jos kato, ei mennä solmuun. Oho. Meillä on vielä chanssi, että se taisi jäädä ylös. Joo. Joo, ei se kun mä menen ite ylöspäin koko ajan, kun mä jarru. Nyt voi vähän löystää varmaan jarrurissa kova. Se on iso kala. Pikkusen. Joo. Tää nyt... Itse, se ei niinku lähtenyt vetäseen tollaista perinteistä räikähuudatus, mutta siis siellä oli kala. Joo. Ei ollut mitään tarppia mitään. Joo, nyt oli kyllä tosi jännä tilanne. Se otti vaan suuhun ja lähti ylävirta. Joo, nyt on oikeasti kiva nähdä ihan videolta, että mitä tässä tapahtuu. Nappaa vaan se loppu. Oi vitsi. Päästiin väsytyshommiin. Jätkä halusi lähteä syömään. Se oli ihan siellä kosken reunalla jo. Joo, siis se oli koskessa jo. Se ite kääntyi takas sieltä. Luojan kiitos. Joo, vika pärskässä oli ihan siimus. Tässä ottaa siitä vielä pari metriä. Huhhuh. Nyt oli kyllä hyvä kokoinen kala, tää on 10 kala. On varmasti. Se heitti ihan kauhean piirro siihen pintaan, kun se kävi siihen pyörähtää. Joo. Katsotaan, olisiko tää konjamiinikala. Niin. Kyllähän tossa Ruoka maistuu varmaan yhteydessä aika olisi paljon ihan paremmat tän kalan jälkeen. Muakohan jännittää. Tiedätkö? Kylläpä se nyt tulee kiltisti tänne päin, kun vähän käskee. Naaras kala, niin se rupee kohta vetää. Kohta se lähtee vetäseen. Raikka päällä. Jarrun ilmaisin. Siinä se on. On se metrikäin. Joo, taas hiina ja hiina. Joo. Ei taida. No se ei kyllä ole kovin virrakas kaveri. Mä luulen, että me ei päästy vieläkään konjamiinin makuun. Emme kyllä päästä. Nappahan tänne sortunut rantaan, napataan siinä systeemit, niin ei tarvitse tässä alkaa härvää. Oi, tulihan se toinen sieltä. Joo. Erikoinen kala. Oikein ihan vitu erikoinen tarppi. Mut kyllä toi oli ansaittu kala. Näit sä miten mä soudin nää vehkeet?
Ylävirrasta pikku Iimanalla. Joo. Oli niin sanottu tarjoilu. Ja se ruokailu maistuu paljon paremmalta tämän jälkeen. Se on hyvin paljon todennäköisempää kuin ilman tätä. Joo. Saatiin sulle se pitelykäijän. No niin. No, mitään elon merkkejä. Ei. Onks tää nyt pakko sit pilkkoa sinne pakkaseen? Häm? Onks tää nyt sit pakko sinne pakkaseen pilkkoa? Tänne mahtuu maks alle 1 file. Ne. Tässä kello on 7. Tiedä saisiko se Michael haettua sen tuolta. Ei tää kyllä lähettää kalaa. Se oli jo niin loppu, kun se tuli tuolta. Pappi. Varmaan ainoa vaihtoehto nyt. Näin. Tutti irtos. Otetaan nyt vaikka kunnon kuvat sit. Onko se puhelin siinä? Onko se puhelin siinä? Otetaan nyt kunnon kuvat sit, kun Karlu lähettiin tähän hommaan. Kyllä se oli 1,70 m. Joo. Lohen vapautus peruttu. Yritettiin semmonen 20 minuuttia sitä elvyttää, että se vähän nasetuskin näytti siltä, että kauheasti ei ole energiaa. Ja lopputulos on tässä, että saadaan vähän lihaa miehille. Kotiin viemisiksi. Ei se ota kun alkaa leikkele. Samalla tekee vähän ruokaa siinä, niin siinähän se menee ruoanlaiton yhteydessä. Tuotteenahan oli tämmönen kalossivaapusta tehty coveri. Messias nimentää, taisi Karilta saada tää väritys. Pinkkiä, punaista, kultaa ja vihreätä. Pieni musta. Siihen se otti. Sillä mennään. Lähdetään leikkelee ja tekee vähän ruokaa samalla ja sitten mennään jatkaa. Iltasoudulla. Voidaan myös heittää Texas-pelissä. Pieni Texas. Varovainen. Koska meillä on kuitenkin tällainen niinku takomeininki. Meillä on voisi sanoa takoilta tulossa. Pitäisikö laittaa savukalaa Texas? Tää tako tyyppinen, meillä on pitaleipä joku. Jää se vähän pintaan. totta Siinäkin on kai. varmaan vähän sokeria. Laitellaan pikkusen lohta savuun. Siellä on nyt mukava hiilos tehty pönttöä. Heiteltiin sinne tommonen 3 desiä savupurua. Miikka kävi hienosti sieltä keräilemässä vähän katajanoksia. Katajan roippeet. Tuo mukavasti sinne leppäpurun kaaliin saa makuun kalaa ja Menuhan on siinä. Savulahasta tulee pitaleipä. Kyllä, Savulahi pitaleipi. mikä on se hienompaa. Joo, meillä on tää kurkku, tomaatti, salaatti, fetajuusto odottamassa. Ja pohjalle tehtiin tämmönen pikkusen takomaustettu tilli, sitruuna, jalopeeno, sipuli, kermoviilikastike. No
No niin. No siellä pikkusuola, pippurisokeri, valkosipuli. Perussetti. Vähän rehuja ja pitaleipää. Ja punalihasta lohta. Nyt on punalihasta Nyt lohta. on punalihanen lohi. Kysykää keneltä vaan. Siinä on saatu vähän takomeiningeissä pikkusen. Tää väriainen valuu takia. Siellä on pikkusen tullut chilikin pintaan jonkun öljymaisessa muodossa ja suolat toki laitettu jo aikaisemmin sinne imeytymään. Joo. Heitetään kala savustuun ja tehdään loppuhördellit. Otat sä itsellesi kanssa? Thanks, Keija. Itse asiasta laitetaan tää pohja, mutta se on vähän korkea. Kala. Niin että kohta päästään herkuttelemaan pullia. Ajastin puoli tuntia. Check. Paljon kello. No muista. Sillä mennään. Kyllä mä nyt tehdään Keija nyt niin, ettei mä ole kattonut pimeäseen soutaan. Tehdään pieni rytmin muutos. Joo. On se vaan yleensä niin ollut, että se on 1:30 tainnut meilläkin niin tulla viimeisen lohi täällä. Joo, itse asiassa about tasan 1:30 on tullut vissiin 2 lohta. Ja ne on viimeisimmät, mitä on niin ikinä täällä tullut. Joo. Sitten on ollut kyllä, ja paljon on oltu aikaa muuten sit tuo joella. Kyllä meillä on yleensä aina tullut se rytmi, että ennen reissupuolta väliin me ollaan jo käännetty rytmi niin, että me kalastetaan aamutunneille asti tuolla. Ja Ja ei vittu ikinä mitään. kyllä se, Viime yö kokeiltiin kans. kyllä se ilta on ollut aina se tehokkain. Aamutkin on joskus toiminut. Mutta yleensä meidän rytmi ei ole antanut myötä siihen aamuun. Joo. Et joko ollaan sit soudettu läpi yö ja sit niinku aamua vielä, mutta No mut me ollaan lomalla, meni mihinkään kiireet. Me voidaan fiilistää tuossa nuotio ääressä hetken aikaa. just näin. No safkaa vielä, erittäin hyvää safkaa tehtiin. Mitäs? Tosi hyvä. Savulohi, pitaleipä, tommonen pieni salaattipohja juttu siihen. Ja Toimii. oli erittäin hyvä ja täyttävää ruokaa. Tässä niinku rupee pikkuhiljaa väsy hiipimään. Väsy rupee hiipimään myös miehiin. Sekin on yksi syy, miksi rytmiä lähdetään nyt vaihtaa. Eilen niinku toinen päivä, niin livessä oli vähän hiljaisempaa. Aktiivista kalaa ei ollut paikalla ennen kyllä yhtään. Nyt oli sitten taas niinku päinvastoin. Joo, ja nyt oikeesti näkyi semmosia niinku muutama semmonen 7-8 kilosten kalojen parviakin niinku näkyi tossa. Et sieltä on selkeästi uutta kalaa kyllä niinku tullut alueelle. Ja Joo, kyllä toi niinku, että miten toi niinku kala liikkuu tossa niskoja-alueella, niin se on ihan selkeästi myös johtuu siitä, että sieltä on sitä uutta kalaa tullut. Että ne on siellä pyörii se kala. härnääntynyt, vois sanoa näin. Joo, kyllä se niinku, siellä oli liikkuvaa kalaa, että se ei nyt ollut vaan sitä niinku paikalla olevaa kalaa, mikä sitten tekee sitä, että kun tuot veneellä vaappujakaan lähelle, niin se lähtee vaan siirtymään pois tieltä. Ja Joo, nyt oli niinku ihan päästiin sellaista uittaa niinku päältä. liikkuvaa. Ja näkyi ihan niskaimussakin näkyi siellä joku kala. Joo. Oli siellä ja sitten oli noi Särkän seutu oli aika tupaton täynnä kalaa. Ja Joo, vedenlämpöhän meillä on nyt reissuaikana pudonnut sen 3,5 astetta. Ja kyllä nyt niinku odotukset loppureissuun kohden on aika kova. Siis nyt on niinku, sanotaan, että jos niinku joku herättää lohen, niin just toi niinku vedenlämmön lasku. Joo, ja sitä kalaa on paljon tuolla. Sitä on. Mutta millä sä saat se ottamaan?
Niin, tänäänkin siellä oli niin pirvasti kalaa ja niille kyllä näytettiin no mut kun se on se, toista. että jos se veden lämpö laskee, niin se aktivoituu se kala huomattavasti. Näinpä. Sitä me odotetaan. Onko se ollut veden lämpö, mikä on nyt just saanut se kala aktivoitumaan vai uudet kalat alueella? Sitä pitää vielä vähän. No kyllä sanotaan näin, että toi Pureskella. kalan määrä tänään tuossa livessä oli niin jäätävän verrattuna eiliseen. Että oli siellä joku On siellä liikkunut kalaa. uusi pamaus on tullut tuohon nyt kalaa. Ja muutamat kalat ainakin, mikä on aiheuttanut sen, että ne on lähtenyt ne alueen kalat taas liikkeelle. Joo. Joku siinä on tapahtunut, kun oli tuo niin kuollut toi niin livellä tää alue eilen verrattuna tähän päivään. Joo, tosi positiivinen muutos ja toivotaan, että vedenlämpö jatkaa laskua ja lepäillään tää päivä hyvin. Ja hei, iltanuotio, fiilistely. Vähän Joo. taktikoitte kehittelyä tähän näin. Joo, kyllä tää vaan mukavaa fiilistellä nuotio äärellä täällä ja nauttia maisemistakin. No, mut huomenna jatkuu homma. Huomenna jatkuu ja Nauditaan tää ilta. nautitaan. Tässä vähän leikellä pojille graviampaaksi. Siinä on nyt muutama päivä ollut kalasuolassa. Otettiin sieltä ruodat pois ja sitten vähän mausteet pinnasta pois ja aletaan vetää siivuiksi kalaa. Anna pieni siivu siitä mulle. Pieni siivu. Tossa on pieni. Maistetaan. Mitä? Graaviakala maistuu. Ai että. Ihan täydellinen. Tuo on aika mukavan pehmeä ja Oh. suola levinnyt. Suola Nyt levinnyt huomaa ja sen ison sokerimäärän siinä. On vähän makeampaa kuin yleensä graavi, mutta se on perun pehmeätä toi liha. joo, tuo sitruunakuori, mitä se on maistanut ton. Mä No, tykkään. sekin on oikein bueno. Minä tykkään. Saadaan jopa ehkä pikku saaristolaisleivät tosta temposta kotaloonkin tosiaan. Näin se on tehtävä. Sitten on vielä vähän eilisiäkin savukala sörsseleitä. Ja tää kunnon saaristolaisleipä aamupala.